Teddy Tigerin tekniikkapujottelukilpailu järjestetään lauantaina 15.3. Peuramaalla. Kilpailuissa on 6 eri suoritusrastia, joiden esittelyvideot ja tarkemmat ohjeet löydät kotisivuilta tekniikkapujottelu.fi. 1 suksella lasku polvikeppiradalla, 1 lasku vasemmalla ja 1 lasku oikealla. Tempopujottelu. Polvikeppipujottelu lyhyellä portin välillä. 360 piruetit vasemmalle ja oikealle vuorotellen. Vapaalaskuosio. Aurakäännös, ruisukäännös yhdensuuntaisin suksin ja tikkaava vanhan ajan pujottelu. Kilpailussa on hyvät palkinnot. Lisäksi kaikkien osanottajien kesken arvotaan loistavia palkintoja, muun muassa Levin kausikortti, Tahkon kausikortti, Vandier-sukset, Nordica-sukset sekä paljon muita loistavia arvontapalkintoja. Tervetuloa mukaan Alppikauden mielenkiintoisimpaan ja hauskimpaan tapahtumaan!